työkaverit ja se työyhteisö. Se on se liima. Joo, olin Miriam ja olin ravintolassa IKEAlla töissä. Siis aloitin IKEAlla kassan työntekijöinä ja nyt tällä hetkellä olen vuorovastaavana. Sitten mä niin kuin sanon itselleni, että kun tahdot, niin saat. Koska täällä IKEAssa on mahdollinen kasvata itseäsi. Kun sä teet sen hyvän työn, sä saat hyvän palautteen, niin sen hyvän palautteen myös antaa sinulle niin kuin putkut ja voima siihen, että aha, mä osankin tota ja mä pystyn tehdä tota. Täällä niin kuin meidän ilmapiiri työkavereiden kanssa on tosi hyvä. Niin kuin esimerkiksi ulkomaalaiset, kun ei osaa suomen kielen, niin ei tarvitse pelätä, koska täällä autetaan. Siis meillä on tämmöinen, autetaan toisiamme, ei jätetä yksin. Se on tärkeä täällä IKEAssa, että se on meidän IKEAn tavoite, että kaikki ollaan perhe.